No moi, mä oon Tytti Tuppurainen, oululainen kansanedustaja ja kaupunginvaltuutettu ja kuntavaaliehdokas nyt näissä vaaleissa Oulussa. Ja mä oon Salmen Mikko, mä olen ensimmäistä kertaa kuntavaaliehdokkaana ja 4 viikkoa vanha demari, lähes uudesti syntynyt. Ja mä oon pastori ja mä oon myöskin viestintäalan yrittäjä. Me ollaan just lopetettu meidän ensimmäinen kampanjatilaisuus Oulun vanhalla paloasemalla. Tämä oli aika innostava ilta, vaan mitä Tytti? Joo, koottiin laajasti porukkaa keskustelemaan avoimesta ja välittävästä Oulusta. Oli tosi monitahoinen kokoonpano, oli paikalla islamilaisen yhdyskunnan imami Abdul Mannan ja kirjallisuuden professori Kari Sallamaa, tietysti Mikko, ja loistava Tytti esiintyjä ja puhuja, ja hommaa veti Liisa Jaakonsaari. Saatiin aikaan hyvä keskustelu siitä, miten Oulun pitää jatkossakin olla välittävä ja avoin, eikä saa ketään syrjiä, vaan pikemminkin pitää olla sellainen rikastava hyvä yhteisö. Niin, ja just tämä, että Oulu ei olisi avoin ja välttävä, vaan nimenomaan avoin ja välittävä. Ja jotenkin, en mä tiedä, oli aika jännä niin imaamin kanssa keskustella tuossa myöskin siitä, että minkälainen monikulttuurinen Oulu myöskin uskonnollista voisi olla. Ja jotenkin tämä ajatus siitä, että jos me voitaisiin oppia rakastamaan yhdessä asioita, eikä keskityttäisi niin toisten keskinäisiin suhteisiin, vaan mietitään, mitkä asiat on meidän uskonnolle yhteisiä, mitkä on tärkeitä. Lapset, perheet, no yleensä kulttuuri, niin uskon, että sitä kautta löytyisi sellaista avoimuutta ja välittävyyttä. Joo. Mikä sulle jäi ehdottomasti mieleen tästä illasta? No mulle jäi mieleen se, kun paikalla oli yksi lääkäri. Okay. Ja se kysyi, että mikä on maailman vanhin tehokas lääke. Ja sitä porukat miettii, että mitä siihen vastata. Ja mä vastasin, että rakkaus. Ja se oli tosi lähelle oikeeta, koska se lääkärin resepti oli toinen ihminen. Ja toinen ihminen on tärkeä meille kaikille. Se on totta kai se on se pääasia. Niin, jos sanotaan monesti, että Oulu on asenne ja Turku on mielentila, niin toivottavasti ainakin, että tämä olisi hyvin sillä lailla välittävä, että jokaisella olisi tilaa tässä yhteiskunnassa. Kyllä. Ja sitten sillä imamilla oli myös tosi tärkeä viesti, että hänen pääkampanjateema on tehdä Oulusta kansainvälinen kaupunki. Nimenomaan kansainvälinen kaupunki, jossa maahanmuuttajat on tervetulleita ja jokainen voi elää niin kuin omaa elämää ja kokea, että tämä on kaikkien kotikaupunki. Sitä paitsi Oulu on oikeasti ihan sairaan hieno paikka. On tää. Ja siis kansainvälinen jo 1600-luvulta, kun ollaan viety tervaa maailmalle. On viety Nokiaa nyt viime vuosina ja jatkossa viedään jotakin uutta, mutta se uusi syntyy vaan sillä tavalla, ettei me pelätä vieraita, vaan tehdään tästä kaupungista aidosti kansainvälinen, avoin ja välittävä yhteisö, niin kuin äsken puhuttiin. Mutta muistatko Tytti vielä sen, että minkä takia, tai mistä Oulu oikeastaan tunnetaan kansainvälisesti? Okei. Oliko se ilmakitara? Ei, eikä Nokia, vaan mieskuoro huutajat. Huutajat, aivan. Joo, kulttuuri siis. Kulttuuri on tosi tärkeä. Joo. Nyt kaupunki on aika vaikeassa tilanteessa. Meillä menot uhkaa ylittää tulot. Työttömyys on kasvussa ja meillä on korkea nuorisotyöttömyys. Niin nyt ei ole populismin aika, eikä mitenkään helppojen lupausten aika, vaan kun todella pitää valita sellaiset päättäjät, joilla on sydäntä, tehdä oikeudenmukaisia päätöksiä, mutta myös kykyä. Mitä olisiko demarit vähän niin kuin Suomen Kuvalehti, että ajattelevien ihmisten valinta? Joo, kyllä. Meissä kaikissa asuu pieni demari, koska tämä suomalainen eetos on se, että ketään ei jätetä. Yes. Äänestäkää meitä. Tai sitten äänestäkää ihan muuten vaan, koska äänestäminen on sinänsä tärkeä juttu. Pääset käy äänestämässä. Äänestä. Moi. Moi.